Morjens. Haluaisin vähän kertoa teille mun lääketilanteesta tällä hetkellä, että minkälainen mun lääkitys on. Okei, eli aloitetaan. Ensimmäisenä tässä on Buvidalia 96 mg. Se on korvaushoitoaine. Se pistetään injektiona kerran kuukaudessa. Sitten Largactil 100 mg annostus 1-3 kertaa vuorokaudessa. Eli mielialalääke, antipsykootti. Sitten on Leponexi 100 mg annostus 2+2+5 eli yhteensä 900 mg vuorokaudessa. Sitten melatoniinin Orion 33 mg annostus 2x1 unen turvaamiseksi. Sitten Pregabalin 75 mg annostus 1-2 vuorokaudessa yleistyneeseen ahdistuneisuushäiriöön. Reagila 6 mg mielialalääke kautta antipsykootti. Sitten on Venlafaxin Orion 225 mg masennuslääke. Sitten Chupadero 405 mg antipsykootti. Injektio pistetään kerran kuukaudessa pakaraan. Ketipinori 100 mg 1-3 kertaa vuorokaudessa tarvittaessa ahdistuksen hoitoon. Ja viimeisenä Opamox 15 mg annostus 1-2 kertaa vuorokaudessa ahdistukseen. Vähän kerran mitä nämä on nämä lääkkeet. Okei, Buvidal on niin kuin Subutexi, mutta se antaa injektiona yleensä vatsaan tai pakaraan. Eli se vastaa Subutexia, mutta toimii koko kuukauden ajan. Niitä voi myös saada viikoittain tai kuukausittain näitä Buvidal-pistoksia, että vähän miten tykkää ottaa sen. Itse otan kerran kuukaudessa yhden pistoksen. Sitten on Largactil eli larkku 100 mg annostus 3 kertaa vuorokaudessa. Se on mieliapulääke kautta antipsykootti. Ja sitten on seuraavaksi Leponexi 100 mg annostus 2+2+5 eli aamulla 2, päivällä 2 ja illalla 5 100 mg. Tämä on vahvin antipsykootti mitä on. Ja tässä kuuluu seurantaan. Pitää käydä kerran kuukaudessa antamassa verinäyte. Ja sieltä katsotaan, että valkosoluarvot on pysynyt kohdallaan, jotta lääkitystä voidaan jatkaa. Jos valkosoluarvot on nousussa, joudutaan lääke lopettamaan. Sitten melatoniini on unen turvaamiseen mietolääke, kumminkin kolmiolääkkeenä, kuten tässä paperillakin on. Sitten Pregabalin eli toiselta nimeltään Lyrica, annostus 75 mg. Yleistynyt ahdistuneisuushäiriö on täällä nimetty toi, mihin se lääke menee. Se on aika vahva lääke kanssa ja kolmiolääke niin kuin melatoniini ja Opamoxi tässä listalla. Sitten on Reagila 6 mg. Se on mieliala-antipsykootti. Ja sitten on Venlafaxin Orion 225 mg. Se on vahva masennuslääke. Sitä yleensä annetaan siinä vaiheessa, kun loppuu nämä keinot ja tavalliset lääkkeet ei auta. Tavalliset masennuslääkkeet, niin ne antaa tätä Venlafaxinia siinä tapauksessa. Sitten Chupadera 405 mg on antipsykootti. Se pistetään pakaraan kerran kuukaudessa. Eli mä käyn kerran kuukaudessa sairaalat hakemassa pistoksen tätä lääkettä. Ketipinori on aika tuttu lääke varmaan monelle ja sitä käytetään moneen eri tarkoitukseen. Eli muun muassa menee ahdistukseen tarvittaessa 1-3 kertaa vuorokaudessa. Ja sitten viimeisenä täällä on Opamoxi 15 mg ahdistukseen 1-2 kertaa vuorokaudessa. Ja se meni mulla tarvittavissa, siis toimi 1-2 kertaa ja sitten se menee mulla aamuisin 1-15 mg tabletti. Että tämmönen lääkelista mulla on, näiden avulla pitäisi yrittää pärjätä sitten. Ei muuta tässä muuta. Kiitti, hei.